No hyvää päivää kaikille. Se on Krisu täällä näin ja ajattelin aloitella Let's Playtä tekemään tälle kanavalle. Ei tuo nimi ihan muuten vaan ole, että Krisu pelaa PC. Mutta joo, eli PC-pelejä, tietokonepelejä ajattelin aloitella pelaamaan ja kuvailemaan sitten YouTubeen. Periaatteessa varmaan pelailen suurimmaksi osaksi Minecraftia. Mä nyt aivan tuossa vastikään latasin. Oliskohan ehkä kuukausi saattaa olla, kun latasin sen. Ja olen nyt aika uusi pelaaja. Kaikkia crafting-juttuja tiedän siitä, että olen tuolta Minewikistä katsonut niitä. Mutta joo, Minecraftia varmaan, ehkä tulen pelailemaan, jos jengi lähtee hyvin mukaan, että sitä likeä ja katsomiskertoja tulee, että tulee sellainen ihan hyvä uusi alku, ihan hyvä alku tulee tälle kanavalle, niin saatan aloitella pelailemaan The Binding of Isaacin demoa, olen juuri sen ladannut, upea peli. En aio ostaa, koska viimeisimmät rahakulutukseni nyt menivät tuohon Minecraftiin. Että miten nyt saan aina niitä ostella. Niin. Ja saatan aloittaa myös Terrarian. Yritän saada vaan toimimaan. Latasin sen. Ja en ole vielä oikeastaan katsonut sitä, että kerran kokeilin aukaista ihan nopeasti. Mutta ei sitten suostunut toimimaan, mutta se oli niin nopea vaan aukaisu, että suoritin vaan nopeasti, että ei se toiminut siitä, niin aion sitä varmaankin tällä viikolla katsella, että alan ehkä pelailemaan Terrariaa. Ja sitten tietenkin, jos te ehdotatte minulle jotain pelejä, niin ja ehkä Happy Wheelsia, se on upea peli, niin Happy Wheelsia ehkä tulee. Hauska peli, kyllä. Mutta joo, eli siis varmaan nämä peruspelit onkin siinä, että Minecraftia varmaankin tulee tosi paljon. Että sanoisin, että 80% pelailusta on sitä Minecraftia. Saattaa olla enemmänkin. Aina sitten, jos ei kiinnosta Minecraftia pelata, niin sitten pelaan jotain muuta. Mutta nyt kun se on juuri ostettu, niin kyllä sitä pelaa. Mutta eipä kai tässä sitten mitään, että minä olen Krisu ja nähdään seuraavalla kerralla Minecraftin parissa. Eli joo, se on moro ja jos kiinnostaa, niin voitte tässä kohtaa painaa sitä tilaa nappia ja odottaa sitten, että koska se ensimmäinen video tulee. Uskon, että tulee jo huomenna. En tiedä, mutta voi ihan hyvin olla, että tulee jo huomenna. Mutta minä olen Krisu ja nähdään Minecraftin parissa sitten kohta, varmaankin huomenna. Eli se on moro. Moro.